mä tän keksin. Brother. Nyt olisi se päivä, kuule Mikko. Se päivä, kun pitäisi tehdä se aukko. Työkalutalli on tässä kunnossa. Niin. Mitäs sanot, mamma? Mamma sanoo, että hyvin. Tarvitaan tää. Tää pitäisi kyllä ehdottomasti siivota. Mihin me sitä tarvitaan? Jos me saatais vaikka suora viiva seinään. Ei me tarvita. Sähän sen sahaat. Vappala käellä. Voittosahallas. No kyllä. Pitäisikö nyt ottaa varmuudeksi sitten tämän mukaan, jos ei se sillä olekaan hyvä? Otappa se mukaan. Se on nyt valitettavasti vihreä. Menimme sillä. Sitten mitä muuta tarvitaan? Mitä muuta? Kohan niinku kynä mulla on. Mittaa mulla ei oo. Hittaat on kaikki taas ihan hukassa. Oh. Aivan hukassa. Täältä ei edes huvita etsiä mitään. Mä nyt tiedät, miltä mun vaatehuoneessa tuntuu. Siihen nyt kasaantui toi teline, mistä me sinne sitten kiivetään nyt aluksi. Ja tohon nyt pitäisi sitten tulla tähän keskelle aukko, mihin tulee myöhemmin sitten ovi. Ja sitten myöhemmin tähän tosiaan tehdään sitten kans parveke, josta lähtee sitten talon myöden tonne portaat. Nyt mennään vielä tästä. Kyllä on pimeet. Oh. Tää on just tämmönen kaunaleffan Niin on. ullakko. Niin on. Pitäisikö mä sytyttää sytkärillä? Juu. Kattoo. Juu. Anna se seivas, niin mä laitan valot päälle. Mä en tonne päätäni laita ennen kuin mä näen mitä siellä on vastassa. Tulkoon valo! Annahan plikka. Aaseri! Tää on kyllä niin väärää tuoteperhettä tää possi, että ne on pirun kalliita ne Makitan ristilaaserit on pirun kalliita. No niin, on niin. Ja sit miksi niissä on 12 volttinen? Ei käy noin akut mun mielestä. 18 sitten. Aivan. Oho, tää onkin korkia. Tosta. Sitten mä haen laukun. Tää olisi kyllä siisti, jos tätä voisi hyödyntää jotenkin tätä aukkoa. Se olisi Ruokahissi. Juu. Se olisi siisti. Niin. Annappa mulle se. Ootako? Pidä itses lähellä tikkaita, ettei se nitkahda. Kun ne on ne nitkut. No. Hallo! Hey! Help me, papa. Varo päät. No niin. Hommat alkaa. Mikä homma? Mikä homma? Mitä sä sanoit äsken? Nyt ensinnäkin varot näitä nauloja. Juu. Meillä ei ole kummallakaan turvakengät. Niin. Juu. Eli Paljon. nyt saat sillä sun palkintomilvaukkeella katkaista noin, ainakin tosta keskeltä noin parit tolpat. Ne pystyt. Okei. Eli Nämä näin. se ja sitten se viereinen. Okei. Se vasen. Vasen tossa. Se. Noniin. Selvä. Ja sitten 1,5 metriin sahataan siitä poikki, niin sit, koska lattia meillä laskeutuu, niin meillä on sit varaa
pelivaraa, ei ainakaan tule liian iso aukko. Aivan. Mä en tiedä paljon tää lattia laskeutuu. Joo. Eli ole hyvä. Missä sun toi on akku? Ei, se on siellä akkukoneessa. Kuulosuojaimet. No onhan ne siellä. Sulla on miljoonat hanskat. Niin no. Sulla on käsissä yhtä. Hei. Ei. No ota. No kiitos. Ota ne hanskat nyt ensin. Hanskat kätelöissä. Sulla on lasten juniorit. On. Junior. No, mulla on pienet korvat. Kai mäkin mun höräkorvat suojaan. Semmoset vempulat. Nää on jotkut lasten konserttikuulokkeet. Onks ne nyt? Noniin. Mistäs sitten? Eihän se voi heti romahtaa. Ei se romahda mihinkään. Oot Tosta ihan vaan ja Mistä niin? tästä vaan nyt vedät. Tosta nyt mistä vaan vedät ja Okei. sitten alapäät. No sinne en kyllä halua tällä koskea. Tää? Sinne en halua kyllä tällä koskea. Mihin? Alapää. No niin. Oota nyt. Ota hetki. Se on niin korkea. Ai. Nyt. Noin. Katkeeko se vaan se? Ei se on. No hyvin katkesi. No niin. Eikö voiko mä tehdä sen näin? Voit. Sitten mitä? Älä sitten astu harhaan tossa. En. Sitten on tuulen suoja ja Pitäisikö meillä olla nyt jotkut hengityssuojat? en mä tiedä. Aika Se on hyvä siinä. 151, joo. Se on hyvä sit siinä. Sitten. Meneekö siinä missä keskikohta? Ei oo vielä. Näetkö sä missä on harja? No joo, siinä. Eli vähän tänne vasemmalle. Siinä aika lailla. Joo. Sitten se tulisi siihen. Joo. Haluatko sä Ruuvata. kannatella siinä? Juu. Jos mä yletän. No jaat vaan siihen. Kyllä mä ehkä vähän hielle haisee. Jep. Jep. I told you. No ei nyt pahasti. No ei pahasti, mutta jos on hyvin lähellä. Rahana se on tehokone. Niin ne väittävät. Sitten tohon vielä tuohon. Se ei lähde mihinkään. No niin. Noihin sit varo käsiäs. Joo. Enpä muuta äsken huomannut. Noin. Hitto kun löytyisi vielä yksi tommonen ruuvi. Minä kysyn sitten Kysy joltain, joka viisaampi. Miksi on edes tehty alun perin ristipäät ja torksipäät, onko se sama?
No tiedätkö, ne nämäpäät ja sitten tähtimuotoiset. Miksi ei ole pelkästään vaikka vain tähtimuotoisia, niin ei olisi aina se, että nyt on väärä pää. Ois vaan yhtä. Miksi? Täytys nää vetää poikki. Sillä. Sillä. Selvä. Jep. Haluatko sä ottaa nyt kunnia? Haluatko sä koittaa? Miten, onko se hankala siitä, kun se... No, mä voin koittaa ensin. Koita vain. Se on siitä. Voi. Mitäs sillä sitten? Ajattelin vetästä ton tuulensuoja pysty. Katsotaan meneekö se läpi. Käpöly. Läpi meni. Me tarvittais kyllä kunnon hengityssuojaa, että semmoset oikein maskit. Lähdetään hakemaan ne jostain. Eiks niin? Turvallista. Ulottaa ainakin henkeen toi pöly. Se täällä haisee jotenkin pirtelölle. No ei haise. Siitä sitten. Paistaa vähän vapaa. Kyllä nääkin aika lämpimät on nämä maskit. No näin näyttää, se näytti niin helpolta, kun se näytti. Se on tämmösiä kukkurotamopaloja. Miten sä sait sen noin? Ja kyllä kai me sirkkelillä nää vedetään, me saadaan läpimmäksi. Eihän meillä ole mitään noin sorkkarauta. Mitä? Tää on junkkura. Oh. Oi. Ootko se ready?
Ja mä nostan hattua niille vanhojen talojen korjaajille, mitkä tekee vanhasta uutta sitä paskan määrää. Tää? Saanko mä potkaistaa sen? No joo, täytyy vaan toivoa, että se menee sitten telineelle. Varo naulaa. Hello! No. Tämmöiset naisemat täällä. Mutta ihana kun tulee valo tänne. Sittenkö shaishet pois? No joo, pitäis tää kulkuhomma nyt tehdä. Niin. Niin tehdäänkö niin, että nyt mennään telineet tekee Joo. ja sitten paskat pois. Joo. Näin teemme. Näinhän me teemme. Onko mä noit telineet? Joo, mä heitän nää vaan nyt pois. Millä mä nää punkeen sen? Tää? Mutta millä mä nää punkeen? Voimalla. Se on kiinni jos. Ei. Taistelee. Anna tästä alemmasta välistä vaan. Ota. Vähän vielä. Ota. Kaksi sekuntia ja hiki. Kyllä tästä ihan kivat maisemat on. Katsella parvekkeelta. Ai että. Noi. Noniin. Sitten kramppiloiset. Jotkut loiset. Tuntuuko tukevalta? No tuntuu ihan hyvä. Pitäis sopia. Sopiikin. No niin. Se on perfect. Tän kun vielä saa sluipautettua. No. No niin. No, on aika hyvät. No on. Siellä Mikko rakentaa turvaa meille. Turvaa.
Turvakaiteet. Ei päästä lipsahtaa tänne väliin. Hyvä Mikko. Ole kuin Mikko, ole turvassa. Onhan tää nyt hyvä. Mitäs nyt video, kun mä demonstroin. Tästä näin hei yhtä. Vähän se pienittää, mutta noin vaan. Nyt ehkä menisi työmaalla läpi, mutta tämähän on meidän työmaa. Voidaan niitä parannella sitten, kun sattuu joku tapaturma. Niin. Kyllä. Sitten pitäisi tyhjentää romut sieltä. Kyllä nyt tuli aika siistiä. On imuroitu ja kamat on kasattu siihen. Mutta muuten on lattiat nyt aivan tyhjät. Lukuun ottamatta imuria. Mä luulen, että laitetaan vähän pressua tähänkin. Ettei Niin. kato saada tänne, koska se pressu nyt laitetaan tähän. Joo. Okei. Vai? Joo. Makita ja Milva oikein kohtaavat taas. Näin. Ei, kun sä et Oh. osannut tehdä. Ei, sä et osaa tehdä sitä. Ota. Ei luoja. Miten? Ai peukalo. Näin. Brother. Luoja mikä kömpeys. Mä en osaa näköjään näitä brother-hommia. Mitään herrasmiesjuttuja. Mä just tässä äsken Mikolle sanoin, että mä en malta ottaa, kun tää on meidän parvekenäkymä sitten. Tää on jotenkin livenä vielä ihanampi kuin toi. Aurinko aina laskee justiin tonne. Niin tässä on jotenkin ollut niin hienoja auringonlaskuja. Just kuvasin kanssa. Tai kuvattiin eilen, just oli ihan sikahieno. Ja tässä eilinen kaunis taivas. Tässä kaunis aviomieheni. Tuleeko sieltä? Tuli. Saiko lisää? Ei. Vasen käsi heikko. Mä voin. Se pysyy siinä. Meiltä kulma puuttuisi naulapyssy. Niin me tarvittaisiin jostain nyt sitten päättää, että kumpaa laatua me otetaan. Kumpaa merkkiä. Ja mikä sen parempi kuin keksiä taas joku kisa. Nää pitäisi siis naulapyssylle vahvistaa nää kaikki. Joka ikinen. Niin me ei tiedetä, ostetaanko me milkkaria vai Makitaa. Kisahommia. Kisahommia. Niin, No niin, me päätettiin, että Sera arpoo. Mikko päätti. Me päätettiin. Mikko päätti, koska hän ei halua hävitä.
Sera hoitaa nyt. Oho. Nyt on. Veditkö pakilla? Anna mä kato. No onko sillä väliä? Sä availet vaan. Noniin. Kerro säännöt. Noniin, säännöt. Sera siellä, meidän, menisin sanoa valvova tuomari, ei, vaan hän on suorittaja. Niin me hieromme omiin vehkeisiimme kanaa. No, mä en tiedä mikä sitä sanotaan. Täällä on rillattua kanaa. Me just rillattiin. Ihan tätä varten, kun kanat könti. Just. Niin. Hieromme niitä näihin. Ja molemmat piilottaa toisemme. Ettei voi tiedätkö omaa piilottaa liian helposti. Joten Tomi. Joo, me hierotaan nyt kanat näihin sitten. Täällä on muuten... No voi. No vähän lainasin. No täällä on itse asiassa. Vähän lainasin. Sielläkin on pikku Malviuken töpö. Mikä? Malviuken töpö sanoin. Niin. Noniin. Niin. Noniin. Hieroksa sä kanat, jos mä kuvaan? No. Tässä on hierottu kyllä ennenkin tähän jotakin. Silloin tehty töitä. Juu. Noin. Noniin. Kana siihen. Ja sit kana sinne. Me syön nämä kanat vielä, ei heitetä roskiin. Ei kun löytäjä. Ai niin totta, löytäjä saa pitää, niinpä. Sata to. Noniin. Palkkio sit. Noin. Me piilotetaan nyt näitten kanssa nämä ja pistetään Seralle kamera ja kumman hän löytää ensin. Eiks niin? Ei, kun häviäjä. Sehän on häviäjä, kenet se löytää ensin. Niin kuin piilosessakin. Ei. Totta kai se kukaan. Ei, se tulee ekana. Kuuntele. Ei. Piiloksessakin, jos sä oot pitempään piilossa, niin sä voitat. Totta kai, itse asiassa. Mä pyyhin kanat pois siitä. Ei kun tästä. Ei. Mut niin, koska kumpi on paremmassa piilossa, niin sehän se voittaa. Ei, kun se kumman se löytää ekana. Kun ei tää oo mitään piilosta. No mutta eikö tämän pitäisi olla? No ei. Ai jaa. Vaan se kumman se löytää ensin. Niin se voittaa. No okei. Okay. Interesting. Selvä. Joo, no mut Seralle tulee kamera ja sitten se kumman se näköjään löytää ensin, niin se voittaa. Ota. Nyt me lähdetään. Miksi sä oot niin korkea? Nyt me lähdetään piilottelemaan näitä. Good luck. Äläkä sitten tee mitään typerää. No en. Et sitten mitään mahdotonta, mihkä maan alle vedäs. Hinkataanko me tätä maahan, tätä kanaa? No mä ajattelin piilottaa sen näin ja sit mä annan pikkasen hajua siihen lähistölle. Matkan varrella laitan. Ei. Okei. Selvä. Minkä mä tän keksin? Ja sit laitat sen hajustetun puolen just, et huijaa. En minä huijaa. Minkä mä tän laitan? Täällä on liian monta paikkaa. Mä vien tonne Raunioille. Täältä on myyty sauna pois. Koska tähän tulee uusi studiorakennus ensi vuonna. Mihin mä tän keksin? Mikä mä laitan sen tonne? Pikkasen hajua tonne. Ai Mikko vähän kuin piilottaa. Aha. Tänne raparperipuskan alle. Noin. Se on hyvä. Se on kyllä vähän näkyvillä. Noniin. Se on siellä. Varon kakkoja.
Täällä on ihana ilma. Tero, etsi. Eikä löytänyt. Ja se oli siinä. Ei hän. No se on sen lehden Hyvä Sera, hyvä! Hyvä Sera. Sinä löysit sen. Hyvä isännän tyttö, Makita-tiimi. Kyllä se söi täältä sen. Hyvä Sera, hyvä Sera. Tulepa Sera syömään herkku täältäkin. Sera. Täällä. Hyvä Sera. No niin sä oikein peittelit sen. No, toikin oli tuolla lehden alla. No joo. Ja vielä vihreä kone ja vihreä lehti. Perhana Sera.